Evankeliumi Luukkaan mukaan 10. ja 11. luku. 10. luku. Jeesus lähettää 72 opetuslasta. Tämän jälkeen Herra valitsi vielä 72 opetuslasta ja lähetti heidät kaksittain edellään jokaisen kaupunkiin ja kylään, johon hän aikoi itse mennä. Hän sanoi heille, satoa on paljon, mutta sadon korjaajia vähän. Pyytäkää siis Herraa, jolle sato kuuluu, lähettämään väkeä elonkorjuuseen. Menkää, minä lähetän teidät kuin lampaat susien keskelle. Älkää ottako mukaan ne rahakukkaroa, älkää laukkua, älkääkä jalkineita. Älkää matkan varrella pysäytykö tervehtimään ketään. Ja kun tulette johonkin taloon, sanokaa ensiksi, rauha tälle kodille. Jos siellä on joku, joka on rauhan arvoinen, hän saa teidän toivottamanne rauhan. Ellei ole, toivotuksenne palaa teille. Jääkää siihen taloon ja syökää ja juokaa, mitä teille tarjotaan, sillä työmies on palkkansa ansainnut. Älkää siirtykää talosta toiseen. Kun tulette kaupunkiin ja teidät otetaan siellä vastaan, syökää mitä teille tarjotaan. Parantakaa kaupungin sairaat ja kertokaa kaikille. Jumalan valtakunta on tullut teitä lähelle. Mutta jos teitä johonkin kaupunkiin tultuanne ei oteta vastaan, menkää sen kadulle ja julistakaa. Me pyyhimme pois pölyynkin, jonka teidän kaupungistanne on jalkoihimme tarttunut. Pitäkää hyvänänne, mutta tietäkää, että Jumalan valtakunta on tullut lähelle. Minä sanon teille, Sodomakin pääsee tuomiopäivänä vähemmällä kuin sellainen kaupunki. Voi sinua korasin, voi sinua pelsaida. Jos teidän kaduillanne tehdyt voimateot olisi tehty Tyroksessa tai Sidonissa, niiden asukkaat olisivat jo aikoja sitten verhoutuneet säkkiin, istuneet tuhkassa ja katuneet. Tuomiopäivänä Tyyrössä Sidon pääsivät vähemmällä kuin te. Entä sinä, Kapernaum? Korotetaanko sinut muka taivaaseen? alas sinut syöstään, alas tuonelaan saakka. Joka kuulee teitä, kuulee minua, ja joka hylkää teidät, hylkää minut. Mutta joka hylkää minut, hylkää sen, joka on minut lähettänyt. Opetuslapset palaavat. Ne 72 opetuslasta palasivat iloisina ja sanoivat, Herra, pahat hengetkin tottelevat meitä, kun käskemme niitä sinun nimessäsi. Jeesus sanoi heille, minä näin, kuinka saatana sinkoitui taivasta kuin salaama. Niin, minä olen antanut teille vallan. Te voitte polkea käärmeitä ja skorpioneja ja kaikkea vihollisen voimaa, eikä se vahingoita teitä. Mutta älkää siitä iloitko, että henget teitä tottelevat. Iloitkaa siitä, että teidän nimenne on merkitty taivaan kirjaan. Jeesus ylistää Jumalaa. Silloin pyhä henki täytti Jeesuksen riemulla ja hän sanoi, minä ylistän sinua, Isä, taivaan ja maan Herra, siitä, että olet salannut tämän järkeviltä ja viisalta, mutta olet ilmoittanut sen lapsen mielisille. Näin sinä, Isä, olet hyväksi nähnyt. Kaiken on isäni antanut minun haltuuni, ei kukaan muu kuin isä tiedä, kuka poika on. Eikä sitä, kuka isä on, tiedä kukaan muu kuin poika ja se, jolle poika tahtoo hänet ilmoittaa. Jeesus kääntyi opetuslastensa puoleen ja sanoi heille erikseen, autuvat ne silmät, jotka näkevät sen, mitä te näette. Minä sanon teille, monet profeetat ja kuninkaat ovat halunneet nähdä sen, mitä te näette, eivätkä ole nähneet, ja kuulla sen, mitä te kuulette, eivätkä ole kuulleet. Laupiassa on Marjalainen. Muuan lainopettaja halusi panna Jeesuksen koetukselle. Hän kysyi, opettaja, mitä minun pitää tehdä, jotta saisin omakseni iankaikkisen elämän? Jeesus sanoi hänelle, mitä laissa sanotaan? Mitä sinä itse sieltä luet? Mies vastasi, rakasta Herraa Jumalasi, koko sydämestäsi ja koko sielustasi, koko voimallasi ja koko ymmärrykselläsi ja lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Jeesus sanoi, oikein vastasit, teen näin, niin saat elää. Mies tahtoi osoittaa, että hän noudatti lakia ja jatkoi, kuka sitten on minun lähimmäiseni? Jeesus vastasi hänelle näin, Eräs mies oli matkalla Jerusalemista Jerikoon, kun rosvojoukko yllätti hänet. Rosvot veivät hänet vaatteetkin päältä ja pieksivät hänet verille. Sitten he lähtivät tiehensä ja jättivät hänet henkihieveriin. Samaa tietä sattui tulemaan pappi, mutta miehen nähdessä hän väisti ja meni ohi. Samoin teki paikalle osunut Leeviläinen, kun hän näki miehen, hänkin väisti ja meni ohi. Mutta sitten tuli samaa tietä muuan samarialainen. Kun hän saapui paikalle ja näki miehen, häneen tuli tätä sääli. Hän meni miehen luo, valeli tämän haavoihin öljyä ja viiniä ja sitoi ne. Sitten hän nosti miehen juhtansa selkään, vei hänet majataloon ja piti hänestä huolta. Seuraavana aamuna hän otti kukkarostaan kaksi denaria, antoi ne majatalon isännälle ja sanoi hoida häntä. Jos sinulle koituu enemmän kuluja, minä korvaan ne, kun tulen takaisin. Kuka näistä kolmesta sinun mielestäsi oli ryöstetty miehen lähimmäinen? Lainopettaja vastasi, se joka osoitti hänelle laupeutta. Jeesus sanoi, mene ja tee sinä samoin. Martta ja Maria. Jeesus vaelsi eteenpäin opetuslastensa kanssa ja tuli erääseen kylään. Siellä muuan nainen, jonka nimi oli Martta, otti hänet vieraakseen. Martalla oli sisar Maria. Tämä asettui istumaan herran jalkojen juureen ja kuunteli hänen puheitaan. Martalla oli kädet työtä vieraita palvellessa ja siksi hän tuli sanomaan, Herra, etkö lainkaan välitä siitä, että sisareni jättää kaikki työt minun tehtäväkseni? Sano hänelle, että hän auttaisi minua. Mutta herra vastasi, Martta, Martta, sinä huolehdit ja hätäilet niin monista asioista. Vain yksi on tarpeen. Maria on valinnut hyvän osan, eikä sitä oteta häneltä pois. Jeesus opettaa opetuslapsiaan rukoilemaan. 11. luku kerran kun jeesus oli ollut rukoilemassa eräs hänen opetuslapsistaan pyysi herra opeta meitä rukoilemaan niin kuin johanneskin opetti opetuslapsiaan jeesus sanoi heille kun rukoilette sanokaa näin isä pyhitetty olkoon sinun nimesi tulkoon sinun valtakuntasi anna meille päivästä päivään jokapäiväinen leipämme anna meille syntimme anteeksi sillä mekin annamme anteeksi jokaiselle joka on meille velassa Äläkä anna meidän joutua kiusaukseen, Jeesus sanoi vielä. Kuvitelkaa, että joku teistä menee keskellä yötä ystävänsä luo ja sanoo, veli hyvä, lainaa minulle kolme leipää. Eräs ystäväni poikkesi matkallaan luokseni eikä minulla ole tarjota hänelle mitään. Toinen vastaa sisältä. Älä häiritse minua, ovi on jo lukossa ja minä olen nukkumassa lasteni kanssa. En minä voi nousta antamaan mitään. Mutta minä sanon teille, vaikka hän ei nousisikaan antamaan toiselle leipää palkka, pelkkää ystävyyttään, hän kuitenkin tekee sen, kun tämä hellittämättä pyytää, ja hän antaa niin paljon kuin toinen tarvitsee, niinpä sanon teille. Pyytäkää, niin teille annetaan, etsikää, niin te löydätte, kolkuttakaa, niin teille avataan, sillä pyytävä saa, etsiä löytää ja jokaiselle, joka kolkuttaa, avataan. Eikä kukaan teistä ole sellainen isä, että antaa pojalle käärmeen, kun poika pyytää kalaa tai skorpionin kun hän pyytää munaa. Jos kerran te pahat ihmiset osaatte antaa lapsille ne kaikenlaista hyvää, niin totta kai teidän isänne paljon ennemmin antaa taivasta pyhän hengen niille, jotka sitä häneltä pyytävät. Jeesus ja Belzebul. Jeesus ajoi mykästä miehestä pahan hengen. Kun henki oli lähtenyt, mykkämies alkoi puhua ja kaikki hämmästyivät. Muutamat kuitenkin sanoivat, Pelsepupin itsensä pääpaholaisen avulla hän pahoja henkiä karkoittaa. Toiset taas halusivat panna hänet koetukselle ja vaativat häneltä merkkiä taivaasta. Mutta Jeesus tiesi, mikä heillä oli mielessä ja sanoi: Jokainen valtakunta, joka jakautuu ja taistelee itseään vastaan, tuhoutuu ja talot sortuvat toistensa päälle. Jos nyt saatana taistelee itseään vastaan, kuinka sen valtakunta voi pysyä koossa? Tehän sanot, että minä ajan pahoja henkiä ihmisistä pelsepupin avulla. Mutta jos minä ajan pahoja henkiä ihmisistä pelsepupin avulla, Kenen avulla sitten teikäläiset niitä karkottavat? He, heistä te saatte itsellensä tuomarit. Jos minä sitä vastoin ajan pahoja henkiä ihmisistä Jumalan sormilla, silloinhan Jumalan valtakunta on jo tullut teidän luoksenne. Kun väkevä mies vartioi linnaansa ase kädessä, hänen omaisuutensa on turvassa. Mutta jos toinen vielä väkevämpi hyökkää hänen kimppuunsa ja voittaa hänet, tuo väkevämpi ottaa häneltä aseet ja varusteet, joihin hän luotti, ja jakaa saamansa saaliin. Joka ei ole minun puolellani, on minua vastaan. Ja joka ei yhdessä minun kanssani kokoa, se hajoittaa. Saastaisen hengen paluu. Kun saastainen henki lähtee ulos ihmisestä, se harhailee autioilla seudulle ja etsii lepopaikkaa, mutta ei löydä. Silloin se päättää. Minä palaan kotiin, josta lähdin. Kun se sitten tulee ja löytää huoneensa lakaistuneen ja hyvässä järjestyksessä, se hakee seitsemän vielä pahempaa henkeä, ja ne tulevat sisään ja asettuvat sinne asumaan. Näin sen ihmisen tila on lopussa pahempi kuin alussa. Kuka on autuas? Jeesuksen näin puhuessa eräs näiden väkijoukossa sanoi kuuluvalla äänellä, autua se kohtu, joka on sinut kantanut. Autua te rinnat, joita sinä olet imenyt, silloin Jeesus sanoi niin autoita ovat kaikki, jotka kuulevat Jumalan sanan ja noudattavat sitä. Joonan merkki. Kun ihmisiä tuli yhä lisää, Jeesus alkoi puhua heille. Tämä sukupolvi on paha sukupolvi, se vaatii merkkiä. Mutta ainoa merkki, joka sille annetaan, on Joonan merkki. Niin kuin Joona oli merkki niiniveläisille, niin on ihmisen pojan oltava merkki tälle sukupolvelle. Etelän kuningatar herää tuomiolle yhdessä tämän sukupolven ihmisten kanssa ja langettaa heille tuomion. Hän tuli maan ääristä saakka kuulemaan Salomon viisautta ja tässä teillä on enemmän kuin Salomo. Niiniven asukkaat nousivat tuomiolle yhdessä tämän sukupolven kanssa ja langettavat sille tuomion. He kääntyvät kun Joona, kääntyivät, kun Joona saarnasi heille. Ja tässä teillä on enemmän kuin Joona. Silmä on ruumiin lamppu. Ei kukaan sytytä lampua ja sitten piilota sitä. Lampun jalkaan se pannaan, jotta sisään tulevat näkisivät valon. Silmäsi on sinun ruumisi lamppu. Kun silmäsi on terve, koko ruumiisi on valaistu. Kun silmäsi ovat huonot, ruumisi on pimeä. Pidä siis varasi, ettei se valo, joka sinussa on, ole pimeyttä. Jos koko ruumiisi on valaistu, eikä mikään osa sinusta ole pimeänä, Ruumiisi on kauttaalta valoisa, aivan kuin lamppu valaisisi sinua loistellaan. Jeesus syyttää variseuksia ja lainopettajia. Jeesuksen opettaessa muun variseus pyysi häntä kotiinsa aterialle. Hän meni sinne ja asettui pöytään. Variseus hämmästyi huomatessaan, että hän ei ennen ateriaa peseytynyt, mutta Herra sanoi hänelle. Te variseukset kyllä puhdistatte maljanne ja vatinne ulkopuolen, mutta teidän oma sisimpänne on täynnä riistoa ja pahuutta. Te mielettömät. Eikö samaa, joka on tehnyt ulkopuolen, ole tehnyt sisäpuolenkin. Mitä maljassa sisällä on? Se antakaa köyhille. Silloin kaikki on teille puhdasta. Voi teitä te variseukset. Te maksatte kymmenykset jopa mintusta ja ruudan lehdistä ja kaikista vihaneksista, mutta vähät välitette oikeudenmukaisuudesta ja rakkaudesta Jumalaan. Näitähän teidän pitäisi noudattaa, eikä lyödä laiminnoita muitakaan käskyjä. Voi teitä variseukset. Te istutte synagogissa mielelläni etummaisilla paikoilla ja olette hyvillä, niin kun ihmiset todella tervehtivät teitä. Voi teitä, te olette kuin merkitsemättömät haudat, joita ihmiset tietämättään tallaavat. Silloin eräs lainopettajasta huomautti hänelle, opettaja, tuollaisella puheella sinä loukkaat myös meitä. Jeesus vastasi, voi teitäkin lainopettajat, te panette ihmisten harteille taakkoja, jotka ovat raskaita kantaa, mutta itse ette kajoa niihin edes yhdellä sormella. Voi teitä, te rakennette muistomerkkejä profeettojen haudolle, mutta ketkä heidät tappoivat, teidän isänne. Näin te tunnustatte ja hyväksytte isienne teot, he tappoivat profeetat ja te rakennatte profeetoille muistomerkit. Tämän vuoksi onkin Jumalan viisaus sanonut, minä lähetän heidän luokseen profeettoja ja apostoleja ja he tappavat ja vainoavat näitä. Niinpä tämä sukupolvi saa maksaa kaikesta profeettojen verestä, jotka maailman luomisesta lähtien on vuodatettu. Aabelin verestä aina Sakarjan veren asti, hänen, joka surmattiin altarin ja pyhäkön välille. Niin, minä sanon teille, tämä sukupolvi vaaditaan vielä tilille. Voi teitä lain opettajat, te olette vienet tiedon avaimen. Itse te ette ole menneet sisälle, ja niitäkin, jotka ovat halunneet mennä, te olette estäneet. Kun Jeesus lähti sieltä, lainopettajat ja fariseukset ahdistivat hellittämättä häntä kysymyksillään ja ottivat puheeksi kaikenlaisia asioita yrittäen houkutella hänet ansaan. Ja kuuntelivat valppaasti saadakseen hänet kiinni hänen omista sanoistaan.